ihan sama, missä se osaaminen on hankittu. Me ei sitä niin kuin ollenkaan arvioida, että missä se osaaminen on hankittu. Mutta meillä on kyllä osaamistavoitteet, joissa se osaaminen osoitetaan. Mutta osaaminen on voitu hankkia vapaa-ajalla tai harrastuksissa tai missä vaan, omassa työssä tai lukemalla. Osa siitä osaamisesta on sellaista tietopohjasta, jota voidaan osoittaa monilla eri tavoilla, vaikkapa kirjallisilla tehtävillä tai itse asiassa voidaan tietysti osoittaa myös käytännön tällaisilla, vaikkapa opetusnäytteillä. Ylipäätänsä voidaan näyttää sitä osaamista eri tavoilla. Osaamisperusteinen opiskelu on radikaalilla tavalla erilaista kuin perinteinen opiskelu ja siinä joutuu todella niin kuin kääntämään ajattelunsa ihan ylös alas ja toisenlaiseksi ja se on hyvin vaativaa opiskelijalle. Koko opiskelu periaatteessa niin on sitten sitä henkilökohtaisen opetussuunnitelman toteuttamista ja siinä myös sitten voidaan päivittää sitä opetussuunnitelmaa aika luontevasti sen mukaan, että mihin opiskelija on menossa, minkä tyyppiseen oppimisympäristöön ja siihen sitten sovitetaan tutkinnon osa. Esimerkiksi mulla on yksi opiskelija, joka oli jo ensimmäisen vuoden jälkeen niin kesätöissä koko kesän täällä maalikaupassa. Ja se nyt ei varsinaisesti ole sitä työtä, mutta me koetaan, että siellä tulee niin laajasti se, siellä käy ne kaikki yrittäjät, siellä on kaikki tuotteet ja siellä käydään hirveästi niin keskustelua siitä ammattityöstä. Niin ei se ole yhtään, siis se voidaan suoraan nähdä meidän perusopintojen ammatilliseen osaamiseen kuuluvaksi. Ja sitä kautta voi lyhentää opiskeluaikaansa myös. Opiskelija pystyy kohtuullisen vapaasti hakemaan oman työllistymisen kannalta järkeviä harjoittelupaikkoja. Ja sitten yrittäjät myös saa niin kuin laajemman repertuaarin hakijoita sinne. Ja oppilaitokselle tulee myös tämmöinen kehittämisajatus sinne, että me pyritään nyt kehittämään tätä meidän opetussuunnitelmaa sen tyyppiseksi, että se palvelee nimenomaan tätä paikallista elinkeinoelämää ja että meillä on tarjolla sen tyyppisiä tutkinnon osia, joita sitten myöskin tässä ympärillä olevat yritykset tarvitsee. Että ehkä tämä tutkinnon uudistus edistää tämmöistä ammatillisen koulutuksen ja työelämän tarpeiden ikään kuin yhteensovittamista. Tämä tuo vielä vahvemmin vielä isomman muutoksen siihen opettajan työhön, tämä osaamisperusteisuus. Toimitaan verkostoissa, työelämäverkostoissa, toisaalta oppilaitoksen sisällä. Osaamisperusteisuus, sen perusta on arviointi materiaalissa. Jos puhutaan ammatillisen koulutuksen termein, niin ammattitaitovaatimuksissa ja sitten arviointikriteereissä. Niiden jäsentäminen tämmöiseksi konkretiaksi, ihan työtällaisiksi toiminnoiksi, on erittäin tärkeää opettajan osaamista, arviointiosaamista, koska hän pystyy silloin myös ohjaamaan opiskelijaa siinä itsearviointiprosessissa, joka kuuluu tähän osaamisperusteisuuteen, niin opintojen alussa kuin sitten pitkin koko sen oppimisprosessin matkaa. Se on jokaisen henkilökohtaistamistyötä tekevän opettajan käsissä se asia, että kuinka ammatillisen koulutuksen ja ylipäätään suomalaiset opettajat niin kuin oppivat tämän osaamisen tunnistamisen. Että se on jokaisen yksittäisen toimijan ratkaisuvallan piirissä se, että kuinka tämä systeemi tulee loppupeleissä toimimaan. Ja sen takia niin kuin tarvitaan niin kuin opettajien täydennyskoulutusta ja osaamisen lisäämistä, tämän järjestelmän käyttöä ja hyödyttämisen niin, että siitä tulee mahdollisimman joustava.